Tekniikan uutisia, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Aiheitamme tänään. Insinöörien alkuperää tutkittu Oulussa. Raahessa opiskelijat tekevät high-tech-tuotekehitystä opintojen ohessa. Vierailimme myös työttömien ammattikorkeakouluinsinöörien juhlakaalassa. Sääennuste lupaa myrskyä. Olemme pitkään tienneet, mitä insinöörit tekevät, mutta nyt olemme saaneet tutkittua tietoa siitä, mistä he tulevat. Arvoituksellinen puuttuva linkki koululaisen ja täysi-ikäisen insinöörin väliltä on löytynyt. Dosentti Reetu Titanic ryhmineen on tutkinut insinöörien synnyn salaisuutta jo vuosikymmeniä, mutta ratkaiseva läpimurto tapahtui vasta nyt. Insinöörien mysteeri selvisi järjestelmällisellä tieteellisellä työllä, jossa oli onneakin mukana. Koska useimmat havainnot sijoittuvat Ouluun ja Raaheen, tutkijat päättivät asettaa haaskoja näille insinöörien todennäköisille syntymäseuduille. Haaskoja ryhmä seurasi viikkoja täydessä radiohiljaisuudessa piilokojustaan. Tekemiemme ilmakuvausten perusteella Oulun ja Raahen populaatioiden suuruus on yli 1500 yksilöä. Vaikka he äkkiä katsoen näyttävät samanlaisilta, kullakin on oma tärkeä tehtävänsä yhteisössä. Esimerkiksi tämä Uros on erikoistunut hyvinvointiteknologiaan. On erittäin etevä jo nyt, vaikka valmistumisen on toiset 2 vuotta. Tuo elinvoimainen naaras taas on langattomissa tiedonsiirtoteknologioissa. Täältä todellakin tulee osaajia liki kaikille tekniikan aloille, laboratorioteknologioista liikenteeseen ja ympäristösuunnitteluun. Ulkomaiset kollegat ja seurantamme ovat vahvistaneet epäilymme, että kyseessä on muuttolaji. Todistettavasti useampi yksilö on viettänyt osan vuodesta samankaltaisissa ulkomaisissa yhdyskunnissa. Entä miltä näyttää lajin tulevaisuus? Erittäin hyvältä. Kanta on vain vahvistunut tarkkailujaksomme aikana. Tekniikan yksikkö Oulu. Ammattikorkeakouluinsinööriksi tai laboratorioanalyytikoksi 4 vuodessa. Vaihtoehdot kattavat tekniikan koko kirjon. Teknologiakaupungissa erinomaiset harjoittelu- ja työpaikat. Korkeajännitystä vapaa-aikaan aktiivisella opiskelijatoiminnalla. Juuri saamamme tiedon mukaan Oulun seudun ammattikorkeakoulun tekniikan ja liikenteen alalta valmistuneiden mahdollisia työtehtäviä ovat energiamittaustandardien suunnittelu, autojen ja turvajärjestelmien suunnittelu ja analysaattoriohjelmien suunnittelu sekä matkaviestimien tuotekehitys, telelääketieteen laitteiden kehitystyö, muurahaisapotehtaan suunnittelu ja hyvinvointiteknologia. Vankka yritysyhteistyö on voimissaan Raahen tietokonetekniikan yksikössä. Opiskelijat ovat osallistuneet muun muassa sellaisen laitteen suunnitteluun, joka estää kännykkälunttauksen tenteissä. Ja yhteydet patenttitoimistoon ovat aktiiviset. Taas eletään kreivin aikaa, jossa on kuuleminen Oulun ammattikorkean Raahen tietokonetekniikan yksikön viisaita. Valmistuneita pukkaa työelämään kuin kumpanplantaasit sokeria. Uskonpa jo kaupungin muinaisen perustajan Pietari Brahen ounastelleen kaupungista valmistuneiden insinöörien voittokulkua tekniikan turuilla. Oli hän siksi kova sälli. Halki idyllisten puutalokortteleiden olemme vaeltaneet tälle maineikkaalle Raahen kämppukselle, joka on viitoittanut niin monen hienon uran reitit. Mennäänpäs katsomaan, mitä salaisuuksia yksikön seinät pitävät sisällään ja mitä ne voisivat meille kertoa. Hyvän maineen ansiosta jalkautuvat opiskelijat tänne kaikkialta Suomesta ja kauempaakin. Ines Vatanen Eskilstunasta. Opiskelun ohella sinä harjoittelet eräässä yksikön tiloissa toimivan yrityksen tuotekehitysyksikössä. Mitäs sinä kehittelet? Jaa, pohjoismaisen rehellisyyden nimissä pyrimme edistämään kansojen välistä tasa-arvoa estämällä kännykkäavusteisen lunttauksen. Näin ollen matkapuhelimen haltija ei ole eriarvoisessa asemassa lankaliittymän omaavan kansalaisen kanssa. Kiitos. Tack så mycket. Raahen tietokonealan yksikkö.
Ammattikorkeakouluinsinööritutkinto suomeksi tai englanniksi. Modernit tilat ja työkalut. Hyvät kontaktit työelämään yritysten toimipisteiden ansiosta. Raahessa opintoja voi jatkaa diplomi-insinööriksi. Kansainvälisyys on olennainen osa tekniikan alan arkipäivää. Opiskelijavaihto ja harjoittelu vie oppilaita ulkomaille ja tuo vastaavasti Ouluun ja Raaheen vaihto-opiskelijoita. Tekniikan yksiköllä on yhteistyökumppaneita 14 Euroopan maan lisäksi Kiinassa, Japanissa ja Yhdysvalloissa. Opiskelijavaihto on helppo tapa hankkia kokemusta ja kielitaitoa ulkomailta. Oulussa ja Raahessa on koko joukko ulkomaalaisia vaihto-opiskelijoita, joille Oulun seudun ammattikorkeakoulu on selvää pässinlihaa. Oulun seudun ammattikorkeakoulu. Oulun seudun ammattikorkeakoulu. Syystäkin maamme rajojen ulkopuolella Oulun seudun ammattikorkeakoulu tunnetaan nimellä Oulu Polytechnic. Vuosi ulkomaisessa oppilaitoksessa tekee terää kielitaidolle ja on erinomainen valtti kotimaisilla työmarkkinoilla. Pääsääntöisesti opiskelijavaihdossa suoritetut opinnot luetaan osaksi kotimaista tutkintoa. Saimme juuri lisätietoja lähetyksessä aiemmin luettuun sähkeeseen. Tekniikan ja liikenteen alalta valmistuneiden mahdollisia työtehtäviä ovat lisäksi laboratorioanalyysimenetelmien kehitys, aurinkovoimaloiden markkinointi, robottisovellusten ja asemien suunnittelu, invalidien elämää helpottavien apulaitteiden kehittely ja ympäristösuunnittelu. Eilen Oulussa vietettiin tekniikan yksiköstä valmistuneiden, mutta työttömiksi jääneiden ammattikorkeakouluinsinöörien vuosijuhlaa. Me olemme täällä työttömien ammattikorkeakouluinsinöörien juhlakaalassa. Mennäänpä sisälle katsomaan, mikä siellä on meininki. Haloo? Haloo? Onko täällä ketään? Päivää pukki, kelpo naavaparta, kuurotukka, tuiskusukka. No, kuinkas vanha pukki? Oo, Sampo vaan. Ei täällä ketään oo. Aina mut tänne kutsutaan, mut ketään ei koskaan oo tullut. Minäpä luulen, ettei sellaista ookaan, kun työtön ammattikorkeakouluinsinööri. Entä millaisessa säässä seuraavat 4 vuotta tutkintoja sitten tehdään? Sen meille kertoo Maija Mortensson Myrskyluoto. Tämä on tekniikan sään myrskyvaroitus. Ilmassa on totisesti sähköä, etenkin Oulun ja Raahen seuduilla. Alueella vallitsevan tieto- ja taitorintaman oletetaan vain vahvistuvan lähiaikoina. Tämä ei tietenkään lupaa hyvää muille seuduille, joissa kyky vastata tietoteknologisiin ilmastonmuutoksiin on vähäisempi. Hei hei vaan. No, Danny, meinaatkos hakea? Ai, sateenvarjonko? Tekniikan uutisista näkemiin. Näkemiin.